Hei vaan kaikille! Me ollaan tänään Serenassa ja mä... En tiedä. Me ollaan tänään Serenassa himaan. Ja meidän tulee ruokakohta. Me ollaan odotettu 15 minuuttia 01 lähtien. Ja meidän numero on 09. Ja tuolla on 08. Tuolla. Ja me ollaan vasta Jos sä ikinä avaat ravintolan, varmista, että ensimmäisenä saa ruoan 2 nälkäistä tyttöä tai naista. Koska naiset, me ollaan häijyjä, kun me ollaan nälkäisiä. Mutta me ei repästä taas pöytä tästä syödä täällä. Eli siis ollaan nyt tänään Serenassa, kaikki tietää sen, että sanoit sen. Mutta me ollaan oltu täällä nytten noin... 3 tuntia. Joo, noin vähän yli 3 tuntia. Me tultiin 12, niin me ollaan oltu 3 tuntia 20 minuuttia. Ruokaa! Tää pyhjälmetin kuuma. Miten tää pitäis kuomittaa? Tää niin kuuma, että tätä ei voi kuomittaa. Aloitetaan ranskisesta. Ranskisesta? No, vähän kuumia. Ihan sama. Mä oon ollut ihan hilveän nälkä. Mä oon just keitetty. Serena. Mitkä on tunnelmat? Ruokaa. Ihana ruoka. Mut ajattele, tää maksaa 8 €. Tämmönen. Ja tämmönen pieni linsakko on hieno. Me tehtiin tämmönen kukkakuva. Tämän hetken tunnelmat. Food. No se on kivistöikin tämän hampurilainen poika puolitettu. Tämmöstä se on.